Tämä on Mannerheimin päiväkäsky päivä sen jälkeen, kun talvisodan jälkeen on tehty rauha Venäjän kanssa. Se kiittelee kovasti armeijan sotilaita kunniakkaasta taistelusta, kun Suomi säilytti itsenäisyyden. Mannerheim johti tuota sotaa parin kuukauden ajan täältä Otavan opistolta. Tämä on rakennettu 1902. Tämä puutalo on ollut kansanopistona alusta lähtien. Mutta nyt me ollaan tutustumassa Mannerheimin jalanjäljille, että miksi Mannerheim oli Otavan opistossa. Tähän puutaloon tuli sotilaita silloin, kun Mannerheim 1939 alkoi järjestellä Suomen armeijaa sotakuntoon. Ja tänne tuli esimerkiksi tiedotusosasto, propagandaosasto Suomen armeijan esikunnasta. Tähän taloon silloin 1939 ei tullut oppilaita, koska oppilaille sanottiin, että koulu ei ala, koska sodan uhka silloin 1939 oli niin suuri. Mutta sitten kun rauhanneuvottelut tai neuvottelut alueen luovutuksista Neuvostoliiton kanssa katkesivat marraskuussa, niin oppilaat kutsuttiin tänne koulutaloon takaisin ja koulua aloitettiin marraskuun lopulla. Mutta talvisota alkoi marraskuun viimeinen päivä ja oppilaiden pitikin sitten lähteä täältä taas pois ja armeijan tiedotus- ja propagandaosasto valtasi tämän puutalon. Täältä asuntolan pihalta löytyy lisää merkkejä Mannerheimista. Tässä on tuollainen luonnon kivi, joka on kuljetettu tästä muutaman sadan metrin päästä Otavan opiston tontilta tähän asuntolan pihaa. Tuossa kivessä lukee siis Suomen marsalkka Mannerheim johti täältä Otavan kansanopistosta 5.1.–5.3.1940 kansamme puolustustaistelua. Tämä laatta ja kivi on pystytetty tähän vuonna 1960, eli siis 20 vuotta sen jälkeen, kun tuo itse tapahtuma tapahtui. Jatketaan pohdintaa siitä, että miksi Mannerheim on täällä ja mitä jälkiä se on jättänyt. Me ollaan nyt täällä asuntolan kolmannessa kerroksessa ja tämä oli ihan tavallinen oppilainen asuntohuone, Karjala-huone nimeltään silloin. Nämä oli suomalaiskansallisesti nimetty nämä asuntolahuoneet, niin kuin on tänä päivänä nimetty nämä Otavan opiston päärakennuksen koulutalohuoneet. Eli loppiaisena 1940 Mannerheim tuli Mikkelistä tänne Otavan opistolle. Ja hän majoittui ensimmäisen yön tässä huoneessa. Sen jälkeen tämä huone oli ainoastaan hänen työhuone. Hän majoittui sen jälkeen Otavan opiston rehtorin Antti Leinosen talossa ja sitten sellaisen sahan omistajan Jalmar Pölhön kartanossa, jotka molemmat oli tässä Otavassa. Ja hän vietti täällä pari kuukautta aikaa ja hänen työhuoneena oli tämä huone silloin. Tuossa edessä oleva kuva todennäköisesti on Mikkelin päämajasta. Ja sitten taas täällä mun takana oleva kuva täällä niin on mitä todennäköisemmin juuri tästä huoneesta, jossa Mannerheim karttojen puhelimen avulla ja adjutanttiensa avulla johti tätä puolustustaistelua. Mannerheimin on kerrottu kävelevän suurin piirtein päivittäin silloin aikanaan tässä Otavan opiston seudulla ja jutelleen ihan normaalisti vastaan tulleiden ihmisten kanssa, mutta hänellä kyllä jatkuvasti oli adjutantit tai vartijat mukana ja sitten tämä oli naamioitu tämä rakennus sillä tavalla, että se oli mahdollisimman valkoiseksi veetty ja sitten oli sellaisia peiteverkkoja laitettu päälle, naamioverkkoja.